Joo, eli me tultiin nyt sitten mun kanavan kautta, kun ollaan täällä Jenspalla käymässä. Ja tosiaan tehdään pikku lähetys ennen kuin päästään, sitten lähdetään tuonne liikenteeseen. Kyllä. Ja Juon. Ja meillä olisi tarkoitus käydä vähän jumpalla, sitten käydään vähän niin kuin tuolla ottamassa vähän aurinkoa, katsellaan kivaa Turenkia, vietetään mukava päivä ja noin. Joo. Joo, ja tosiaan siis yritin omalla kanavallani tehdä näitä live-striimejä, mutta se molemmissa sanoi sitten, että Ennen 4 minuuttia tuli ei ollut toi tekijänoikeuksia äänellä. Ja minä ja Jenspa puhuttiin, että nyt ei tiedetä, joo, kumpi on se, että pitäisi antaa tekijänoikeus YouTubelle. Kyllä. Oli aika koominen juttu. Koominen juttu aika tarkalleen samoille minuutti- ja sekuntiluvuille päättyi tuolla niin kuin Jenspan kanavalla. Mutta ei se mitään, huomisesta lähtien ei tule katkoksia myöskään siellä. Kyllä. Ja tosiaan, mä en tiedä, kun mun äänien laatu tässä on, kun mulla on mikrofoni tuossa autossa. Mutta kyllä me kun päästään rantsuun ja jumpalle, niin vedetään pikkujutut sieltä. Mutta ei tässä. Ei tässä kummempia. Muistakaa käyttää aurinkorasvaa, ettei käy niin kuin mulle. Mulla on vähän palanut iho. Joo, että me vedetään tuossa kahvit loppuun ja lyödäänkö sitten tuolta reissun päältä uutta striimiä sitten. Niin, mitä tuleekaan mieleen. Kyllä. Että ei mitään, pysykää kanavalla.